Meidän olisi varmasti aika aloittaa ja oikein lämmintä, mukavaa huomenta kaikille osallistujille. Ja minun nimeni on tosiaan Kirsi Mettälä ja toimin täällä RIAssa toimitusjohtajana. Ja meillä on tänään tämän aamun webinaarin aiheena puhutaan palkasta. Ja varmaan ehkä joku saattaa vähän ihmetellä, että no miksi puhutaan palkasta ja mitä tämä oikeastaan tämä koko homma koskettaa, mutta tähän on ihan syynsä ja perusteensa. Ja ennen kuin lähdetään eteenpäin, niin täällä on meillä asiantuntijana, me ollaan pyydetty tämän koulutuksen vetämään ja informaatio meille jakamaan työympäristö- ja tasa-arvoasiantuntija Tanja Lehtoranta Ammattiliitto Prosta ja vilkuta meille vähän vaikka Tanja, niin noin. Ja hän pitää tämän varsinaisen koulutusosuuden sitten. Mutta ja jos teille tulee kysymyksiä, niin laittakaa chattiin niitä kysymyksiä, kirjoitelkaa sinne ja pyritään varaamaan tuossa lopussa jonkin aikaa, että katsotaan, että voidaanko vastata kysymyksiin välittömästi tai sitten jos siellä on sellaisia kysymyksiä, että aikaa ei ole tai on sitten pikkusen monimutkaisempia, niin palataan varmasti niihin kysymyksiin ja vastauksiin sitten myöhemmin. Mutta lähdetään liikkeelle ja kuten totesin, niin miksi tämä aihe on meillä? Tämä johtuu ihan yksinkertaisesti siitä syystä, että RIAllahan on Visio 2030 strategia laadittu muutama vuosi sitten ja sinne on määritelty erilaisia strategisia tavoitteita. Ja yksi näistä tavoitteista on, että RIA työskentelee rakennusalan työhyvinvoinnin, työssä jaksamisen ja yhdenvertaisuuden edistämiseksi. Ja RIAlla on yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelma, mutta se on ollut aika semmoisella ylätasolla ja nyt meidän liittohallitus myös linjasi, että tämä yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelma on syytä päivittää. Ja se tehdään ensi vuoden aikana ja sitten myöskin pyritään sinne sitten määrittelemään semmoisia ihan konkreettisia toimenpiteitä. Ja näistä konkreettisista toimenpiteistä esimerkkinä on juuri tämä, että millä tavalla me pystytään meidän jäsenistön tasa-arvoa edistämään, erityisesti palkkaukseen ja palvelussuhteen ehtoihin liittyvissä asioissa. Ja tietysti tasa-arvo monta kertaa ja usein nimenomaan yhdistetään siihen naisten ja miesten väliseen tasa-arvoon, että kohdellaan tasa-arvoisesti. Mutta toki niin kuin tasa-arvon näkökulmasta myös ei pidä pelkästään ajatella, että on naisiin liittyviä asioita, koska jos me mietitään vaikka miesten perhevapaiden hyödyntämistä ja mahdollisuutta käyttää niitä, niin siihen liittyy myös paljon tasa-arvoon liittyviä asioita ja se ei ole ihan itsestäänselvyys kaikissa työyhteisöissä vielä. Mutta muutama sana tähän alkuun, että miksi tämä samapalkkaisuus on tärkeä asia viedä myös eteenpäin. Tällä hetkellä Suomessa naisen euro on keskimäärin 84,9 senttiä. Se oli viime vuonna 84,3 senttiä, että pikkusen on menty eteenpäin, mutta kyllähän tämä aika hitaasti mennään. Meidän palkkaero täällä Suomessa naisten ja miesten välinen palkkaero on suurempi kuin EU-maissa keskimäärin, mikä on mun mielestä aika yllättävää, koska mehän ollaan hyvin niin kuin yleensä edellä tämän tyyppisissä asioissa, tasa-arvossa, yhdenvertaisuudessa ja myöskin syrjimättömyydessä. No, sukupuolten välisiä palkkaeroja selittää toki aivan isolta osalta se, että millä toimialalla toimitaan, minkä tyyppisissä työtehtävissä, minkälainen koulutus sulla on, mihin henkilöstöryhmään sä kuulut. Mutta koko sitä palkkaeroa ei kuitenkaan voida näiden tekijöiden avulla selittää aina. Ja silloin on kyseessä tämmöinen selittämätön palkkaero. Ja
ne selittämättömät palkkaerot saattaa muodostua ihan niin kuin oikeastaan huomaamatta. Eli naiset on enemmistö naisista on enemmän ja pidempään perhevapailla kuin miehet edelleenkin. Ja tämä saattaa johtaa sellaiseen tilanteeseen, että esimerkiksi siinä aikana, kun sä olet perhevapaalla, pitkällä perhevapaalla, niin valitettavasti nainen ei ole urakehityksessä mukana, taikka sitten myöskin ne palkkakehitys jää vähän laahaamaan. Ja siitä tulee äkkiä sellainen kohta, että esimerkiksi sitä palkkaa on aika vaikea hilata sitten samalle tasolle kuin samassa tehtävässä ja saman koulutuksen omaava vaikka toisen sukupuolen edustajalla on. Ja nämä on sellaiset, että kukaanhan ei tee tällaisia asioita tahallaan, eli siitä ei ole kysymys. Ja tämä ei missään tapauksessa ole semmoinen, että tämä on niin kuin miesten vika. Tämä ei ole missään tapauksessa miesten vika, vaan kyseessä on se, että nämä kehittyy huomaamatta ja sitten tietenkin totutut tavat ja sellaiset ohjaa niin kuin meitä toimintaan tietyllä tavalla. Ja jos meillä ei ole selkeitä niin kuin rakenteita ja meillä ei ole selkeää tietoa asioista ja avointa tietoa, niin me toimitaan silleen, kun me uskotaan, että on niin kuin oikein tai paras toimia. Ja meillä tietysti ohjaa omat vähän semmoiset asenteet ja ennakkoluulotkin joskus meidän päätöksiä. Ja sen takia on äärimmäisen tärkeää, että enenemässä määrin saataisiin semmoisia läpinäkyviä palkkajärjestelmiä ja myöskin siitä palkka-avoimuutta sinne työpaikoille niin, että palkoista voidaan keskustella. Kysymys ei ole siitä, että yhtäkkiä kaikki on kunnossa ja kaikilla on euron tarkkuudella sama palkka. Siihenhän me ei päästä koskaan eikä se ole tavoitekaan, koska aina tulee olemaan erilaisia palkkoja ja jopa samassa työtehtävän nimikkeen alla olevilla henkilöillä on erilaisia palkkoja, mutta sieltä löytyy selvitettävissä olevat perusteet, minkä vuoksi näillä henkilöillä on ehkä korkeampi palkka kuin jollain toisilla, mutta tällaiset selittämättömät palkkaerot meidän pitäisi saada pois. Eli sen takia me puhutaan tänään palkasta. Mä näytän vielä tähän viimeiseksi tämmöisen yhden kuvan, mikä on otettu. Me tehtiin RIA toteuttamisen ammattikuntatutkimuksen keväällä, alkukeväästä. Ja siinä oli myös kysymyksiä meidän jäsenistölle heidän palkastaan ja palkkauksestaan. Tässä on kuvattuna sukupuolten väliset keskimääräiset palkkaerot kokemusvuosien mukaan. Ja nyt tietenkin taas mä muistutan teitä, että toki vaikka kokemusvuosia on sama, henkilöt voi toimia erilaisissa tehtävissä, joka sitten selittää sitä erilaista palkkausta. Mutta oikeastaan se kysymys, minkä mä halusin heittää tähän on se, että kun meillä samalla koulutustaustalla oleva henkilö valmistuu ja hän menee ensimmäiseen työpaikkaansa, niin te näette, että jo siinä, kun sulla ei ole niitä ammattivuosia, kun ei ole ollenkaan tai maksimissaan 2, niin alkaa kertyä tällaista eroa. Eli 230 € on jo miesten ja naisten keskiarvopalkkojen välinen ero. Ja tämähän on tietysti sellainen, että kun mikä on se peruste oikeastaan tälle sitten, että kun heillä on niin kuin sama oikeastaan lähtökohta, niin se tässä sitten jo tulee. Ja kuten näette, niin se sitten pikkuhiljaa siinä kehittyy se palkkaero. Ja oikeastaan toisen, minkä mä sieltä nostan, että siellä tulee sitten tietyssä vaiheessa se kasvaa. Ja tämä on varmasti yksi sellainen, ei tietenkään ainoa syy, eikä mä en voi sanoa, että tämä on fakta, mutta jotenkin tuntuu, että sitten kun ne perhevapaat, että kun ollaan raskausvapaalla ja jäädään perhevapaalle ja ollaan sitten pois töistä, niin se varmaan tulee tuossa jossain vaiheessa siinä naisten palkkauksessa rupeaa näkymään ja se ero sitten
vastaavien kokemusvuosien omaavien miesten osalta on sitten isompi. Ja myöskin tietysti, että siinä vaiheessa faktahan on, että miehet etenee niin kuin tavallaan työtehtäviensä huipulle nopeammin kuin naiset. Ja niihin vaikuttaa myös tietysti nämä perhevapaat, mutta myöskin sitten, että miesten palkkakehitys on nopeampi. Ja tämä on nyt semmoinen asia, että ruvetaan katsomaan tätä, että mitä oikeastaan, niin millaista tietoa voi saada ja miten itse voi sitä asiaa sitten viedä eteenpäin. Ja sitten Tanja on myöskin luvannut antaa myös meille vinkkejä vähän siihen, että kun sitä palkkaneuvotteluja haluaa käydä, niin miten sitä sitten pitäisi käydä. Ole hyvä, Tanja. Kiitos. Kiitos Kirsi ja kiitos kutsusta ja oikein hyvää aamupäivää munkin puolestani. Mä voisin laittaa tuon mun esityksen täältä. Näkyykö se nyt? Näkyy hyvin. Hyvä, kiva. Eli esittelen ensin vähän itseäni. Eli olen tosiaan täältä Ammattiliitto Prosta ja toimin täällä työympäristö- ja tasa-arvoasiantuntijana. Olen ollut noin 10 vuotta talossa ja aika paljon näissä tasa-arvoasioissa niin tämä palkkaerot ja miten niihin voidaan vaikuttaa on semmoinen, minkä parissa teen töitä ja tämä on niin kuin semmoinen aika perustavaa laatua oleva haaste meillä työelämän oikeudenmukaisuudesta puhuttaessa. Ja sitten voisin vähän muutaman sanan sanoa Ammattiliitto Prosta, mistä tulen. Eli mehän ollaan STTK-lainen asiantuntijoiden ja esihenkilöiden liitto ja meillä ollaan eri aloilla noin 120 000 jäsentä. Meillä on pikkasen enemmän tällä hetkellä naisia, tai 56,5% on naisia ja meidän keski-ikä meidän jäsenten on 49 vuotta, tämmöistä tilastomatematiikkaa, mutta sitten kun katsotaan näitä meidän sektoreita, missä meillä työskennellään, niin nämä on aika paljon sitten, osa näistä on sitten jakautunut myös sukupuolen mukaan nämä työtehtävät, että semmoinen jako näkyy sitten siellä, mutta kaiken kaikkiaan isoin sektori on meillä tämä teollisuussektori, missä on myös sitten tämä rakentaminen. Sitten meillä on, se on tuolla palvelualojen puolella, 23% on siellä. Sitten meillä on myös tämmöinen julkinen sektori, muutamia vuosia ollut. Sitten paljon tätä finanssi- ja vakuutusalaa myös ja ICT- ja viestintäalaa. Tässä on kuva, me jaetaan vuosittain tämmöinen Ammattiliitto Proon tasa-arvopalkinto, niin tässä on viime vuodelta tämä kuva, kun se annettiin tuonne, silloin sen sai tästä perhevapaa-kirjauksesta, joka oli edistyksellinen ja ensimmäinen, missä oli saman verran palkallisia päiviä molemmille vanhemmille vanhempainvapaan ajalta, niin siitä sitten annettiin Suomen yliopistoille sekä sitten tälle meidän vastaneuvottelijalle Sivistalle se palkinto ja se on ollut ihan kiva tapa viedä tämmöisiä hyviä käytäntöjä eteenpäin ja taas on kohta tulossa palkitseminen siinä. Ja tehdään erilaisia edunvalvontaan liittyviä tietysti tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusjuttuja ja monia muita juttuja ja edustetaan sitten, pyritään parantamaan meidän jäsenten tilannetta. Tänään minulla on tosiaan tämä samapalkkaisuus ja vähän tästä palkkausjärjestelmästä, palkka-avoimuudesta ja sitten lopuksi noita palkkaneuvotteluun liittyviä asioita. Mä ajattelin, että otettaisiin tähän alkuun tämmöinen Mentimeter, eli voitte mennä tuohon osoitteeseen www.mentti.com ja siellä on koodi 8334 3690 ja siellä on 4 kysymystä. Voitte vastata, että
kysymykset kuuluu, siinä on niin kuin arvioidaan, että on tyytyväinen ja sitten ei ole tyytyväinen, semmoinen niin kuin jana, mihin voi siirtää sitä omaa palluraansa. Ja kysymykset kuuluu, tai väitteet kuuluu, olen tyytyväinen omaan palkkaamme, puhumme työyhteisössä keskenämme palkoista, tunnen työpaikkani palkkausjärjestelmän ja työpaikkani palkkaus on oikeudenmukaista. Käykääpäs vastailemassa, mä otan tähän esille, ne tulee sitten ihan anonyymisti ne vastaukset, sieltä ei voi kenenkään yksittäisen vastaajan vastausta erottaa, mutta tehdään tähän alkuun tämmöinen vähän virittäytyminen. No niin, näkyykö tämä Mentin vastaustaulukko sinne, voisiko Tanja tai Kirsi? Näkyy, joo, näkyy hyvin. Sieltä vastauksia tippuu. Ja täällä ei ole tietenkään. No katselkeepa. Tuleeko vielä vastauksia? Muistakaa painaa sitten, kun olette siirtänyt ne pallurat siihen oikealle kohdalle, niin vielä sitä alapuolella olevaa nappia, niin se siirtää ne sitten tänne eteenpäin. Tämän mukaan täällä olisi nyt 8 ihmistä olisi käynyt vastailemassa. Mutta tuntuu, että on ehkä sitten ne, ketkä haluavat vastata, ne ovat tähän vastanneet. Ja katsotaanpa sitten tuloksia. Täällä on arvosana 3,4. Olen tyytyväinen omaan palkkaani. 3,2 meni vähän alaspäin. Puhumme työyhteisössä keskenämme palkoista. Siellä menee tuonne ennen ei pidä puolelle kuin tuonne toteutumisen puolelle. Palkkausjärjestelmä 2,1, eli on vielä aika monelle tuntemattomampi. Ja sitten palkkauksen oikeudenmukaisuus 2,4. Nyt siellä on näköjään 11 vastausta. On 12. Kyllä, tässä on nyt tasoissa noi palkkauksesta puhuminen ja sitten toi työpaikan palkkausjärjestelmän tunteminen. Että selkeästi näistä väitteistä eniten pitää paikkaansa toi palkkaan tyytyväisyys, joka pääsi tuohon 3,2. Mutta muissa ehkä vielä sitten on parannettavaa, ei olla ihan tuossa puolessa välissä. Hyvä. Esitys takaisin. Ja onneksi ei menty kovin pitkälle tämä näköjään. Piti naputella tähän samaan. Mutta joo, vähän virittäydyttiin, eli siinä vielä on ehkä vähän haasteita, ehkä näihin päästään sitten tässä. Sitten samapalkkaisuudesta vielä Kirsi tosi hyvin aloitti ja halusin tässä vaan korostaa tätä nimenomaan sitä samapalkkaisuuden määritelmää. Eli se on
näin, että samasta ja samanarvoisesta työstä tulee maksaa samaa palkkaa sukupuolesta riippumatta. Ja tämä samanarvoinen on ehkä se, mikä vielä jää ehkä sitten useimmin saavuttamatta. Eli meillä aika usein, jos ollaan niin kuin ihan saman työnantajan palveluksessa, niin siitä ihan täysin samasta työstä maksetaan aika paljon samaa palkkaa. Totta kai pieniä eroja aina on suoriutumisen perusteella ja näin edelleen muista syistä johtuen, mutta sitten toi töiden samanarvoisuuden vertailu on osoittautunut aika haastavaksi, mutta että on tosiaan hyvä muistaa, että tähän velvoittaa ihan kansainväliset sopimukset ja kansainvälinen lainsäädäntö. Täällä on mainittu näitä keskeisimpiä YK ja ILOn sopimuksia sekä sitten tietysti nämä Euroopan unionin sopimukset, mihin Suomi on sitoutunut. Ja voidaan tietysti sitten miettiä, että miten meidän tämä oma kansallinen lainsäädäntö vastaa tähän tilanteeseen, kun tiedetään, että niitä palkkaeroja kuitenkin aika paljon on. Ja Suomessahan tämä on perustuslaista, löytyy viittauksia ja sitten tasa-arvolaki, eli laki miesten ja naisten välisestä tasa-arvosta on se niin kuin keskeinen tässä. Ja tietysti sitten myös työsopimuslaki, jossa sitten taas ohjataan siihen, että työnantajan tulee niin kuin kohdella työntekijöitä niin kuin, samalla tavalla, ellei ole sitten erityistä syytä muutenkin kuin sukupuolen perusteella. Ja sitten näiden sopimuksien lisäksi tämä ei ole riittävää, että on kielletty esimerkiksi tasa-arvolaissa syrjintä sukupuoli-identiteetin, sukupuoli-ilmaisun perusteella, ja tähän kuuluu myös sitten tämä syrjintä niin kuin raskauden ja perhevastuiden perusteella kuuluu myös tähän alle, vaan tarvitaan myös sitten näitä tasa-arvon edistämistä ja myös siihen työnantaja on velvollinen. Ja tässä kuvassa tämä on varmasti monelle tuttu eri yhteydestä, mutta kuvataan tavallaan sitä tilannetta, että tässä on tämmöinen niin kuin, lapsiin liittyvä tilanne, mutta tämä voi olla ihan kenen tahansa liittyvä tilanne, mikä tässä on kuvattu. Eli se, että tuossa ekassa kuvassa kaikille tavallaan on niin kuin samanlainen, tarjotaan sitä samaa, ei välttämättä edistä sitä, niin kuin, sitä lopullista tasa-arvoa, vaan pitää huomioida niitä niin kuin, eri tilanteita. Ja sitten tietysti miettiä sitä kokonaisuudessaan sitä niin kuin esteiden poistamista, mutta tämä on tärkeää ja tässä seuraavassa sitten myös tähän liittyy myös se positiivinen erityiskohtelu, mihin myös tasa-arvolaki antaa mahdollisuuden. Eli tietyissä tilanteissa suunnitellusti on mahdollista osoittaa niin kuin, johonkin ryhmään positiivista erityiskohtelua. Tämä on myös sitten yhdenvertaisuussuunnitelman kautta mahdollista tuolla niin kuin yhdenvertaisuuspuolella, esimerkiksi ikään liittyen tai näin, mutta se on ihan mahdollista, kunhan se on suunniteltua ja mielellään kirjattu niihin suunnitelmiin. Täältä tulee vielä, haluan korostaa tätä edistämisvelvollisuutta, eli tämä on aika monessa asiassa, eli tämä koskee kaikkia työnantajia. Tässä ei ole mitään rajoituksia siihen liittyen, miten paljon työntekijöitä on, vaan työnantajan tulee ottaa tietysti sitten huomioon nämä voimavarat ja muut seikat. Varmasti siihen vaikuttaa silloin se työntekijöiden määrä, miten isosta työpaikasta on esimerkiksi kysymys, mutta että pitäisi edistää sitä esimerkiksi, että siellä olisi sekä naisia ja miehiä ja myös, että he toimisivat eri tehtävissä. Ja heillä olisi ne urakehitysmahdollisuudet, ja sitten olen tästä boldannut itse tämän tasa-arvo työehdoissa, erityisesti palkkauksessa. Se tulee täältä tasa-arvolaista selkeästi. Sitten työoloja pitäisi kehittää niin, että ne soveltuu naisille ja miehille. Tämä liittyy paitsi tietysti fyysisiin työoloihin, niin esimerkiksi vaikka siihen, että puututaan häirintään ja epäasialliseen kohteluun, niin että kaikki tuntevat itsensä tervetulleeksi työyhteisöön esimerkiksi. Sitten tätä perheen ja työn yhteensovittamista pitää molempien sukupuolten osalta edistää, esimerkiksi kiinnittää huomiota työjärjestelyihin ja sitten tämä ennaltaehkäisy on tässä myös mukana. Eli syrjintä pitäisi miettiä jo etukäteen, esimerkiksi semmoisia niitä häirintäohjeita tai jotain rekrytointikäytäntöjä, että
että se olisi hyvää ja semmoista asiaa, mitä just siellä tasa-arvosuunnitelmassa voidaan esimerkiksi tehdä. Sitten tuosta Kirsi jo mainitsikin siitä meidän sitkeästä palkkaerosta, ja tässä on eurooppalaisittain sitten kuva, missä on muutaman vuoden takaa, mutta tässä on tämmöinen Eurostatin Gender Pay Gap-indikaattori, jossa on tutkittu keskimääräisiä tuntiansioita, ja tässä on mukana kokoaikaisten työntekijöiden lisäksi myös osa-aikaiset, ja naisethan tekee enemmän myös Suomessa osa-aikaista työtä ja määräaikaista työtä. Ja EU on tuossa toi punainen, siinä on toi ero on 13, ja sitten Suomi löytyy tuolta niin kuin aika alhaalta, Tšekin ja Unkarin välistä, ja tässä se on 16,7 on. Mutta tämä on siinä tavalla tietysti mielenkiintoinen, kun sitten katsoo, että miten tässä on, ketkä tuolla pienempien palkkaerojen maissa on, niin sieltä löytyy tämmöisiä kuin Luxemburg ja Romania esimerkiksi, Italia, ja tietysti, että onko siellä nyt sitten asiat, tasa-arvo mennyt jo niin pitkälle, että enää ei näitä palkkaeroja ole, niin kysymys voi olla ehkä enemmänkin siitä, että siellä naiset on aika vähän palkkatyössä, ja sitten ehkä siellä on sitten enemmän sitten sitten koulutetut naiset, jossa sitten on ehkä näillä, niin kuin, en tiedä miten se sitten on, mutta että työssäkäyntiaste on varmasti hyvin erilainen. Mutta iso on ero ja tosi hitaasti muuttuu, eli meillä on, mitä tässä sitten on näitä syitä, oli jo, lueteltiin noita perhevapaita ja muita, mutta meillä on hyvin segregoituneet työmarkkinat, eli vain 10% työskentelee niin sanotuissa tasa-ammateissa, jossa on sitten 40–60% naisia ja miehiä jossain ammatissa, eli 10% on aika vähän, ja tämä ei tunnu niin kuin muuttuvan, että meillähän tämä, puhutaan segregaation purkamisesta, niin se on niin kuin tosi esimerkiksi työmarkkinaosapuolet on siitä niin kuin yksimielisiä, ja työnantaja hyvin paljon korostaa myös tätä, että sieltä se lähtee ammatinvalinnasta ja koulutusalojen valinnasta, ja näinhän se on, mutta siihen vaikuttaminen on tosi hidasta, ja tuntuu, että vaikka sitä tehdään, niin se ero ei hirveän paljon muutu, että siinä pitää, tämä on tosinaan, niin kuin Kirsikin sanoi, niin tämä ei ole niin kuin kenenkään syy, että näitä palkkaeroja on, nämä on muodostunut historian kuluessa, ja meillä on naisvaltaisia aloja, meillä on miesvaltaisia aloja, ja naiset työskentelee enemmän julkisella sektorilla, jossa palkat on pienempiä. Tähän on niin kuin monia syitä. Meillä on myös työehtosopimuksia, ja meillä on ollut myös aikaisemmin historiassa erillisiä työehtosopimuksia naisille ja miehille, jossa naisten palkat oli pienempiä. Nämä ILOn yleissopimuksen perusteella sitten muutettiin, enää sellaisia ei voi olla, mutta toki sitten naisvaltaisilla aloilla ja miesvaltaisilla aloilla on erilaisia palkkoja, ja nämä on edelleen niin kuin juontaa juurensa siihen, missä me tällä hetkellä ehkä ollaan, että tässä niin kuin tulee monenlaista syytä, mutta tosiasia on tietysti se, että kaikkiin näihin syihin voidaan vaikuttaa, eli kaikkia asioita voidaan muuttaa, ja muutetaankin, mutta hitaasti muuttuu. Yksi instanssi, mikä näitä myös on niin kuin miettimässä tästä, kun ajattelee näitä, niin kuin, niin mulla oli tuossa vielä toi tarkennus. Voisin tämän näyttää, että tämä oli musta kiinnostava, vaikka tämä on muutaman vuoden takaa tämmöinen Tilastokeskuksen kuvaus, niin näillähän palkkaeroilla on semmoinen luonne, että nämä tosiaan pienenee sitten, kun mennään sinne työpaikkatasolle ja siihen samaan ammattiin. Eli kun puhutaan kaikista kokoaikaisista palkansaajista, niin riippuen siitä, mitä siihen lasketaan, niin se on isompi. Sitten kun mennään samaan ammattiluokkaan, se pienenee. Sitten kun mennään samalle ammattinimikkeelle, sitten kun mennään samalle ammattinimikkeelle ja sitten vielä yritykseen, kuntaan tai virastoon, niin vielä pienenee, ja sitten vielä toimipaikkakin on siinä, joka osittain sitä saattaa pienentää, mutta että ihan nollaan se
ei mene. Ja näissäkin on se huomioitava, että kun katsotaan valtiota, kuntia ja yksityistä, niin valtiolla on pienemmät nämä palkkaerot sitten ja yksityisellä puolella on suurimmat, että tähän vaikuttaa tietysti osaltaan tämä palkka-avoimuus, eli valtiollahan on avoimet palkat ja kuka tahansa voi sieltä käydä niin kuin tiedustelemassa, että mikä on toisen henkilön palkka, että yksityisellä puolella on tämä aika läpinäkymätön palkkaus, mikä osittain tähän vaikuttaa. Mutta tästä vielä, että miten tähän on sitten pyritty vaikuttaa, niin täällä keskusjärjestöt on mukana yhdessä hallituksen kanssa tämmöisessä samapalkkaisuusohjelmassa. Tämä on aika hieno siinä mielessä suomalainen ilmiö, että tämä on, en tiedä onko monessa muussa maassa tämmöistä, jossa niin kuin yhden pöydän ääreen mennään puhumaan nimenomaan samapalkkaisuudesta. Tämä on ollut Suomessa vuodesta 2006 alkaen ja aina sitten kukin hallitus on niin kuin tehnyt päätöksen siitä, että tätä jatketaan ja mun mielestä myös nykyisessä hallitusohjelmassa on merkintä siitä, että tätä jatketaan, mutta mitään vielä ei ole omaa ohjelmaa sieltä ei ole tullut ulos. Ja siellä on tosiaan keskusjärjestöt lähettää edustajansa myös työnantajapuolella. Siellä on EK:sta edustaja ja ne toimenpiteet on aika jäänyt semmoiseen, niin kuin teetetään erilaisia selvityksiä, tehdään esimerkiksi yhdessä työpaikkojen tasa-arvosuunnitelmien ohjeistuksia ja sitten tämä segregaation purku on siellä esimerkiksi nyt menneellä kaudella, siellä oli aika iso hanke, missä sitä selvitettiin. Ja Leila Kostiainen arvioi tämän viimeisimmän samapalkkaisuusohjelman ja hän teki siitä sellaisia huomioita, että tosiaan tämä segregaation purku oli semmoinen, joka niin kuin yhdisti kaikkia osapuolia, mutta hänestä sanoi, että se ei saa olla niin kuin se ainut toimenpide, koska se on niin hidas, vaan pitää pystyä puuttumaan siihen paremmin. Ja hän oli myös sitten sitä mieltä, että rakenteita tulisi uudistaa, eli kun tällä hetkelläkin palkoista neuvottelevat ammattiliitot ja työnantajaliitot, niin heidän tulisi istua täällä mukana täällä samapalkkaisuustyöryhmässä, että tällä hetkellä meitä liittoja sinne ei ole otettu, ja se on vähän hassua, koska EK:han on kertonut, että he eivät neuvottele palkoista, eli se, että he sitten siellä ovat, niin ei välttämättä ole riittävää, vaan siellä tulisi olla myös liittoja, mutta katsotaan, työnantajapuoli on tähän suhtautunut nihkeästi, että tätä uudistettaisiin, mutta jonkinlaista uudistusta se ehkä kaipaisi. Tässä on Leila Kostiaisen selvityksestä, hän näytti tämmöisen kuvan, jossa tuosta vuodesta 2006 alkaen sitten katseli, että miten voitaisiin ajatella, että tämä samapalkkaisuusohjelma olisi vaikuttanut tähän niin kuin palkkaeroon. Ja tässä on tosiaan tarkasteltu palkansaajien säännöllisen työajan kuukausikeskiansioita tässä käppyrässä, ja tässä on tuo tuollainen turkoosi on miesten ja sitten tuommoinen violetti on naisten käppyrä ja sitten tämä harmaat pylväät on naisten ansioiden osuus, ja tästä tosiaan voisi ajatella, että tuosta 2006 siellä olisi se naisten ansioiden osuus jonkin verran kasvanut, mutta toki sitten tämä kehitys on ollut niin kuin hyvin pientä ja ero näyttää pikemminkin kasvaneen, liittyy siihen tietysti, että tämä on niin kuin euroissa tässä sitten tämä näytetty, mutta tästä sitten on tämän perusteella yksi Leila Kostiaisen suosituksista olisikin, että tehtäisiin semmoinen taloudellinen vaikuttavuusanalyysi siitä, että mitkä kaikki asiat on vaikuttanut tähän palkkaeroon. Ja mun mielestä sellainen oli myös tässä uudessa hallitusohjelmassa, että se oli tämä koko arviointi tietysti teetetty sitä varten, että siitä saisi sitten näitä vinkkejä, niin ainakin se arvio sieltä sitten ehkä olisi tulossa, missä katsotaan, että miten niin kuin miten tämä samapalkkaisuusohjelma oikeasti, mitkä ne tekijät on, jotka siellä taustalla sitten on vaikuttanut. Sitten
Tässä viimeisen samapalkkaisuusohjelman osana oli sitten tämmöinen tutkimus, jossa itsekin sain olla mukana ohjausryhmän jäsenenä ja ajattelin muutaman sanan puhua näistä palkkausjärjestelmistä. Ja se oli tämmöinen samanarvoinen työhanke, ja siinä katseltiin, että minkälaisia työn vaativuuden arviointiperusteita on erilaisissa palkkausjärjestelmissä ja miten ne sitten liittyy tähän samapalkkaisuuteen. Ja tässähän mietittiin, että miten voitaisiin nimenomaan tätä samanarvoisen työn niin kuin arviointia tukea siellä työpaikalla, joka nykyään tuntuu olevan aika haastavaa, ja siihen toivottiin, että saataisiin jotain ajatuksia. Ja tässä tutkimuksessa tarkasteltiin näitä palkan osia, ja tässä on hyvä paikka tietysti kerrata, että minkälaisia palkan osia voi olla. Nämähän riippuu aina sitten siitä, miten se on niin kuin järjestetty, mutta yleensä on tämmöinen tehtäväkohtainen palkan osa, esimerkiksi erilaiset vaativuusluokitukset tai nimikepohjaiset luokitukset, ja sitten on tämmöinen henkilökohtaiseen suoriutumiseen arviointiin liittyvä osuus, HEKOsta saatetaan puhua, ja sitten vielä saattaa olla näitä kokemuksiin perustuvia palkan osia. Esimerkiksi voi olla palvelusvuosien mukaan tai alallaolon mukaan tulla tämmöistä osuutta. Ja nämä oli ne 3, mihin tässä tutkimuksessa sitten perehdyttiin. Ja tämän lisäksi on sitten erilaisia muita palkkaan vaikuttavia tekijöitä, erilaisia lisiä, olosuhdelisiä, työaikalisiä ja sitten tämä täydentävä palkitseminen, tulospalkkaus ja erilaiset bonukset ja tämä. Ja nämä kaikkien palkan osien tulisi olla syrjimättömiä. Se tulee tasa-arvolaista, että vaikka katsotaan vain jotain osaa, niin sen kokonaisuuden tulee olla kokonaisuuden ja joka ikisen osan tulee olla syrjimätön, että mitään osaa ei voi jättää tarkastelun ulkopuolelle. Ja mitä sieltä sitten löytyi, niin löytyi erilaisia tämmöisiä tehtäväkohtaisia palkkaa määritteleviä järjestelmiä näistä työehtosopimuksista, että tosiaan tässä käytiin läpi 148 työehtosopimusta, josta löytyi 193 erilaista palkkausjärjestelmää. Yhdessä työehtosopimuksessa voi olla useita eri palkkausjärjestelmiä, esimerkiksi eri henkilöstöryhmälle ja noin, joo. Ja tässä on sitten katsottu, että mikä on niin kuin yleisin, ja se on toi vaaleansinisellä, on toi vaativuusluokkien yleiskuvauksen sijoittelu. Ja se tarkoittaa sitä, että tässä palkkausjärjestelmässä tämä tehtävien vaativuus määritettiin sijoittamalla tehtävät työehtosopimuksissa kuvattuihin vaativuusluokkiin. Ja sitten toisiksi yleisin oli tämä analyyttiset järjestelmät, ja niissä sitten ne oli taas niitä, jossa otettiin työtehtävä ja se oli sitten pisteytetty niin kuin vaativuustekijä kerrallaan. Ja sitten se arvioinnin lopputuloksena saatu pistemäärä määritti sen, että mihin tähän vaativuusluokkaan se tehtävä kuului ja mikä oli se minimipalkka. Sitten sieltä löytyi tämmöisiä niin kuin järjestelmiä, joista tämä vaativuuden arviointi tehtiin vaativuusluokkien yleiskuvausten sekä nimikkeitä tai tehtäviä yhdistävien järjestelmien avulla. Eli se vaativuus määriteltiin sijoittamalla tehtävät tähän työehtosopimuksessa kuvattuun, joskus hyvin konkreettiseen vaativuusluokkaan, ja lisäksi tässä oli sitten annettu esimerkkejä, minkälaisia nimikkeitä tai tehtäviä näissä on, eli sitä oli ohjattu sitä työn vaativuuden arviointia näillä nimikkeillä. Ja sitten noin 30% tunnistetuista järjestelmistä perustui sitten jollain tavalla nimikkeisiin, joko näihin niin kuin tai että ne oli laitettu sitten niin kuin hierarkkisesti jo niin kuin järjestykseen, tai sitten siellä oli vain nimike ja siihen liittyvä sitten se palkkaluokka. Näitä oli yllättävän paljon vielä näitä ihan nimikkeisiin perustuvia vaativuuden arviointeja. Ja sitten kun ajatellaan samapalkkaisuutta, niin silloinhan tietysti
nämä nimikepohjaiset saattaa olla haastavia, eli näissä ei ole sitten avattu niitä tekijöitä, minkä perusteella eri tehtävät tai nimikkeet on suhteessa toisiinsa tai miten niihin määritellyt palkkatasot on päätetty. Ja siellähän saattaa olla samalla nimikkeellä, saatetaan tehdä hyvin erilaisiakin töitä. Että sehän on tietysti näin, ja se saattaa sitten jättää niin kuin piiloon sitä vaativuutta. Et onkin ajateltu näin, että tämä työn tämmöiset niin kuin analyyttiset niin kuin palkkausjärjestelmät olisi tämän niin kuin samapalkkaisuuden kannalta parhaita, koska niissä niin kuin olisi tehty tarkemmalla tasolla tämä työn vaativuuden arviointi. Ja se olisi niin kuin sen kannalta sitten myös läpinäkyvämpää, mikä on tärkeä asia, kun puhutaan tästä palkkausjärjestelmien oikeudenmukaisuudesta ja siitä niiden toimivuudesta. No sitten tästä pätevyyden ja suoriutumisen arviointiin perustuvasta palkanosasta, niin tässä oli vaan, että näitä oli käytössä siten, että ei käytössä, sen voi sanoa, että se on tuossa noin 42%, että ei tunnistanut palkkausjärjestelmä tämmöistä pätevyyden ja suoriutumisen arviointiin perustuvaa palkanosaa, että näitäkin oli kuitenkin aika paljon. Ja sitten kun näitä oli, niin tyypillisimmät, mitä siellä huomioidaan tekijöitä, niin liittyy ammattitaitoon ja osaamiseen, yhteistyötaitoihin, työtuloksiin. Lisäksi sitten on tehokkuutta, kehittämistä, laatua, mitä sieltä sitten löytyy. Sitten vielä näistä osasista se kolmas, mikä oli, eli tämä kokemuksen huomiointi, niin tämän tyyppisiä lisiä on käytössä edelleen lähes 70% näistä tarkastelluista. Näillähän on monia eri nimiä. Voitiin maksaa prosenttina tehtäväkohtaisesta palkasta tai sitten oli määritelty eri portaille eri suoraan näitä euromääräisiä palkkoja. Mutta näitä kuitenkin oli aika paljonkin vielä käytössä. Sitten näihin niin kuin johtopäätöksiin, niin tässä oli sitten vaan otettu huomioon se, että kun tilanne saattaa tietysti olla se, että niin kuin todettiin, että yhdessä työehtosopimuksessa on niin kuin, eri palkkausjärjestelmiä sisällä, tai sitten kun työpaikalla noudatetaan eri työehtosopimuksia, niin sitä kautta tulee paljon erilaisia palkkausjärjestelmiä, niin nämä tilanteet aina tekee hieman vaativammaksi sen, että miten näitä vaativuutta sitten arvioitaisiin siten, että se olisi niin kuin koko työpaikalla sitten niin kuin tavallaan koskisi kaikkia ihmisiä. Ja tämä onkin sitten se haaste, mitä pitää miettiä, että koska tähän liittyy se velvollisuus, että työnantajan on maksettava samaa tai samanarvoista työtä tekevälle sitä niin kuin samaa palkkaa sukupuolesta riippumatta lain mukaan. Ja tässä sitten ratkaisuksi tässä tutkimuksessa sitten esitetään sitä, että pitäisi olla tämmöisiä yli koko organisaation kattavia arviointijärjestelmiä sitten käytössä, mitä olisi paikallisesti sovittu, että näitä käytetään. Sitten tässä on muita hankkeen suosituksia, ihan tätä samanarvoisen työn määritelmän lisäämistä lakiin, se ei siellä tällä hetkellä ole. Sitten nämä työmarkkinajärjestöjen yhteistyö, työehtosopimuskirjaukset tietysti sitten. Sitten mennään tuohon seuraavaksi tasa-arvosuunnitteluun, palkkakartoituksiin liittyvä parannustyö ja ylipäänsä tämä tiedon lisääminen palkkausjärjestelmistä ja palkkauksen perusteista. Sitten palkka-avoimuudesta. Tästähän oli viime hallituskaudella meillä oli aika
hyvä kirjaus tästä meidän hallitusohjelmassa, mutta sehän meni sitten vähän mönkään, koska ensin siinä oli haasteita siinä työryhmätyöskentelyssä, EK:n edustaja käveli ulos ja sitten kun se vihdoin se esitys meni hallitukseen, niin sitten hallituksen rivit rakoilivat ja sitä esitystä ei saatu eteenpäin, eli todella haastava on tämä lainsäädännöllä tämän asian edistäminen ollut, mutta katsotaan ja toivotaan, että tämä edistyy. Eli tässä on, nostelin muutamia pointteja siitä, eli peruskysymys lienee, että jos palkkaus on reilua, miksi se ei voisi olla myös avointa. Eli tiedetään Aalto-yliopisto oli tämmöisen palkkatietämys Suomessa tutkimuksen mukaan tämä suomalaisten palkkatietämys on aika heikkoa ja silloin jos ihminen ei niin kuin ymmärrä niitä palkan määräytymisen tasoja tai työpaikan palkkataso ei ole tiedossa, hän ei myöskään sitten tiedä, että miten hän voi vaikuttaa omaan palkkaansa tai että voiko hänen palkkansa oikealla tasolla vai onko siihen jotain parannuksia pitäisi saada, onko hän palkkakuopassa. Ja erityisesti yksityisellä sektorilla, jossa ei ole tätä niin kuin palkkojen julkisuutta, niin tämä ongelma nousee konkreettisesti esille. Ja tuossa meillä tehtiin tämmöinen muutamia vuosia sitten tämmöinen Sama kiitos-kampanja, joka tarkoittaa sitä, että sama kiitos eli sama palkka samasta ja samanarvoisesta työstä. Koottiin tuonne meidän nettisivustolle vähän niin kuin erilaisia näkökulmia tähän, eri tekijöitä ja sieltä löytyy myös semmoinen video, joka me tehtiin, ehkä joku teistä on nähnytkin sen, missä ihmiset otettiin ihan oikeita palkkoja Ammattiliitto Proon samalla nimikkeellä työskentelevien henkilöiden palkoista ja sitten siinä vakioitiin myös ikää ja taustamuuttujia niin, että ne oli mahdollisimman sitten sillä tasolla, että niitä pystyttiin tarkastelemaan ja katsottiin, että naisten ja miesten sitten eroja. Haluttiin havainnoida sitä, että niitä eroja löytyy ja kaiken kaikkiaan Ammattiliitto Pro, kun me tehdään niitä palkkatilastoja, niin meillä on kaikkien näiden vuosien aikana, mitä on täällä ollut, että kun niistä vakioidaan niistä meidän tilastoista niin kuin kaikki ne tekijät, mitkä on niin kuin hyväksyttäviä tekijöitä, niin jäljelle jää semmoinen noin 8% selittämätön palkkaero, joka on säilynyt aika paljon samana vuodesta toiseen, eli siellä on edelleen tämä niin kuin ongelma säilyy. Työnantajavelvoitteesta sitten tähän liittyen haluan nostaa nämä työpaikkojen tasa-arvosuunnitelmat ja niiden osana tehtävät palkkakartoitukset. Ja tässä on sitten, että mitäs laki sanoo näistä, koska niistä on kuitenkin saatavissa sitä tietoa. Ja tämä tasa-arvosuunnitelma ja palkkakartoituksen tekeminen koskee, tässä on niin kuin tällainen henkilömäärärajoitus, eli vähintään 30 hengen työpaikkoja. Ja joka toinen vuosi tasa-arvosuunnitelma ja sen osalla palkkakartoitus tulisi tehdä ja sitten voidaan sopia paikallisesti, että tehdään palkkakartoitus joka 3. vuosi, mutta silloin tasa-arvosuunnitelma tulee tehdä vuosittain, eli se sitten edellyttää sen. Mutta palkkakartoituksen avulla sitten katsotaan, että onko työnantajan palveluksessa olevien samaa tai samanarvoista työtä tekevien naisten ja miesten välillä perusteettomia palkkaeroja. Ja tämä tehdään yleensä niin, että katsotaan vaativuusluokittain vähintään ja myös tehtäväryhmittäin voidaan tehdä, että niiden luokittelujen avulla, mitkä siinä työpaikan palkkausjärjestelmässä on käytössä ja miten se pystytään tekemään, niin katsotaan näitä niin kuin yleensä keskiarvopalkkoja sitten ja muilla tämmöisillä tilastollisilla muuttujilla näitä niin kuin palkkalukuja. Ja jos sieltä sitten selkeitä eroja löytyy tarkastelussa, niin sitten pitäisi katsoa ihan niin kuin
palkan osittain. Ja toki me niin kuin suositellaan Ammattiliitto Prossa, meillä on sellainen palkkakartoitusohje, että jo alusta lähtien tehtäisiin palkan osittain tämä niin kuin tarkastelu, koska kaikkien palkan osien, niin kuin sanoin, tulee olla syrjimättömiä. Mutta vähintään sit siinä vaiheessa, jos siellä eroja löytyy, se tulee tehdä palkan osittain. Ja sitten, jos sieltä ei löydy hyväksyttäviä syitä, kuten tuossa oli puhetta, osa tosiaan selittyy sillä, että ollaan vaikka oltu näistä palkan osista, että vaikka se tehtäväkohtainen on sama, niin sitten se suoriutuminen esimerkiksi on ollut erilaista, ja siinä on ihan hyväksyttävät syyt, ja sitten ollaan oltu vaikka nämä niin kuin työurat on eri pituisia, siitä tulee, tai sitten nämä muut tulospalkkiot tai nämä lisät, mutta nekin pitää tietysti katsoa läpi, että se ei niin kuin selitä sitä asiaa, että sanotaan, että se löytyy nyt täältä niin kuin bonuksista vaikka se ero, vaan pitää sitten katsoa, että millä perusteella niitä jaetaan, että se ei sitten kohtele eri tavalla vaikka naisia ja miehiä. Mutta tämä tehdään tuossa yhteistoiminnassa, eli siellä pitäisi olla sitten luottamusmies, luottamusvaltuutettu tai työsuojeluvaltuutettu tai muu henkilöstön nimeämä edustaja mukana tätä tekemässä, ja hänellä tulee olla sitten riittävät tiedot olla mukana tekemässä tätä suunnitelmaa. Ja tämä on tärkeää, koska tämä pitäisi olla yhdessä, ja myös näihin tämä on tämän tiedon saamisen näkökulmasta myös tärkeää, että seurataan tätä henkilöstöedustajat pystyy seuraamaan tätä niin kuin palkkatasa-arvoa. Ja sitten myös henkilöstölle on tiedotettava tasa-arvosuunnitelmasta ja sen päivittämisestä. Mä halusinkin kysyä teiltä, että tehdään vaikka niin, että voitte siellä vähän miettiä, otetaan sitten vaikka noita peukkuja tai jotain sellaisia, että katsotaan täältä näin, mitäs täällä onkaan näitä symboleita. Vaikka niin, että otetaan tuommoinen niin kuin peukku, jos on tehty tasa-arvosuunnitelma, niin tehdäänpäs nyt, näyttäkääpäs peukkua, jos on tehty tasa-arvosuunnitelma teidän työpaikalla. Muutama peukku. Ei tullut paljon peukkuja. Sitten laittakaapas, onko palkkakartoitus tehty? Ei kättä pitänyt nostaa, kun mun piti laittaa toi peukku. Tuli mun peukku, ei tainnut tulla muilta. Ja vielä sitten voisi miettiä sitä, että oletteko sitten päässeet lukemaan sitä, oletteko tutustunut. Laittakaapa peukkua, jos olette lukenut. Hiljaiselta vaikuttaa. Kyllä, siellä joku on lukenut. Hyvä. Kyllähän nämä usein on semmoisia papereita, että näihin ei näitä ihan hirveän paljon tuu luettua, ja kannattaa kyllä tutustua, ja jos sitä ei löydy, niin kannattaa olla yhteydessä sitten luottamushenkilöihin tai työnantajaan ja kysyä, että mistä se löytyy, jos laki siihen velvoittaa. Mutta se, että niitä ei löydy tai niihin ei ole tutustunut, niin se ei ole mitenkään harvinaista. Tilastokeskus teki 2020 tämmöisen tutkimuksen, työpaikkojen tasa-arvosuunnitelmat ja palkkakartoitukset, ja siinä paljastui, että kaiken kaikkiaan 53% oli tehnyt työpaikoista, joihin laki sen, ei ollutkaan, se oli palkkakartoitus, mutta eli siis suurin osa oli tehnyt, ja täällä on parhaiten oli tehty tasa-arvosuunnitelmat valtiolla. Siellä oltu kuuliaisia ja kunnalla ja sitten yksityisellä vähän heikommin. Ja täällä oli myös näitä, jotka sitten työnantajaedustaja ei osaa sanoa, onko tehty, niin niitäkin sitten löytyy. Eli ei ole ainakaan niin kuin kovassa käytössä ollut. Ja tämä seuraava kysymys oli sitten palkkakartoituksesta, niin lähes joka toiselta puuttui sitten se
palkkakartoitus, ja tässä on sitten katsottu, että sillä on merkitystä, että isommilla työpaikoilla löytyi paremmin ja taas valtiolla ja kunnalla kuin sitten tuolla yksityisellä puolella, missä oli ne isommat palkkaerot myös. Ja sitten kun oli kysytty, että no miksei teillä ole sitä palkkakartoitusta, niin oli vaan vastattu, että ei ole tarvetta. Että joko sitten oli ajateltu, että meillä ei ole palkkaeroja, tai sitten, että meillä on vaan esimerkiksi toista sukupuolta, että nämä kumpikaan syyhän ei ole oikeuta sen tekemättä jättämiselle, että se pitäisi silti tehdä. Että kyllä tämä on niin kuin vähän huolestuttavaa, että tämän kautta kuitenkin sitten saa sitä tietoa siitä, että minkälainen se työpaikan samapalkkaisuustilanne on. Eli tämä on se, niin kuin se lain työkalu tähän, ja sen takia tätä pitäisi käyttää. Tästä pitäisi, koska jos kerran kuitenkin tämä ei niin kuin, tämän kautta ei kenenkään yksittäisen ihmisen palkkatiedot vielä tule näkyville, että vaikka siinä tekovaiheessa siinä työryhmässä voidaan käsitellä niin kuin ihmisten niin kuin niitä syitä, minkä takia on niitä palkkaeroja, niin sitten näitä ei niin kuin, näitä yksittäisten ihmisten tietoja siihen loppuraporttiin kirjoiteta, ja sitä kautta se tieto ei tule esille, mutta että niitä toki voidaan käsitellä eri ryhmien palkkoja ja yksittäisten ihmistenkin palkkoja siinä työryhmässä, mutta sitten siitä ei niin kuin kerrota. Mutta että tästä on ihan mielenkiintoista näitä yleensä tutustua ja vähän käydä katsomassa, että millä tasolla niin kuin palkkaus edes keskimäärin on. Koska se ongelmahan usein on sitten se, että sitten ei oikein tiedä, että mihin sitten verrataan, mutta puhelin juuri tuossa, että apua voisi olla tulossa, ja yksi semmoinen, mikä tähän palkka-avoimuuteen varmasti vaikuttaa, on tämä tulossa oleva EU:n palkka-avoimuusdirektiivi. Olette ehkä kuulleet siitä. Se on nyt niin kuin hyväksytty tuolla niin kuin EU-tasolla ja nyt sitten implementoidaan. Ja pitäisi olla 26 mennessä sitten voimassa tämä, ja tämä on vielä vähän auki, että tässä nykyinen hallitus ei ole tätä nyt kiirehtinyt tätä asiaa, eli tieto on se, että ensi vuoden alkupuolella tätä sitten alettaisiin tehdä, ja tämähän tulee EU:sta, tarkoituksena on sitten toteuttaa tätä samapalkkaisuusperiaatetta ja lisätä palkka-avoimuutta, ja katsotaan pikkasen, että mitä kaikkea siinä voisi olla, mikä käytännössä sitten voisi olla semmoista, mikä voisi vaikuttaa meidänkin lainsäädäntöön. Meillähän on aika hyvä lainsäädäntö, mutta tämä yksittäisten palkkatietojen saaminen niin kuin verrokeista esimerkiksi, jos epäilee sitä palkkasyrjintää, niin tämä on edelleen vaikeaa, ja valitettavasti täytyy sanoa, että myöskään tämä palkka-avoimuusdirektiivi ei näytä siltä, että se toisi nimenomaan tähän kysymykseen niitä niin kuin vastauksia, eli sitä pitäisi vaatia tämän lisäksi vielä kansallisen lainsäädännön muuttamista, mutta muuta mielenkiintoista sieltä voi tulla. Eli tässä lähdetään nyt näistä palkkarakenteista liikkeelle, eli neiden tulisi olla sellaisia, että niiden avulla voidaan arvioida, maksetaanko naisille ja miehille samasta ja samanarvoisesta työstä samaa palkkaa. Eli pitää olla yhteisesti sovittuja, objektiivisia, sukupuolineutraaleja, ja näistä kriteereistä on kerrottava työntekijöille. Ja ainakin näissä, mitä tämmöinen Niklas Bruun ja Kevät Nousiainen, jotka analysoivat tätä yhdessä myös STM-hankkeessa, niin totesivat, että tämä tarkoittaisi kyllä sitä, että pitäisi yhä enemmän siirtyä näihin analyyttisiin vaativuuden arviointijärjestelmiin, jotta se olisi niin kuin läpinäkyvää, ja jotta se voitaisiin niin kuin tehdä se palkkauksen kautta, että se noudattaisi tätä direktiiviä. Sitten rekrytointitilanteisiin muutamia muutoksia, eli työnantajan tulee kertoa tehtävän alkupalkka tai se palkan vaihteluväli, eikä saa kysyä aiempaa palkkaa. Ja tämä alkupalkka tai se vaihteluväli, niin se voidaan esimerkiksi laittaa siihen työpaikkailmoitukseen, tai se voidaan esimerkiksi kertoa ennen työpaikkahaastattelua. Siinä ei ole tarkkaan määritelty, että missä vaiheessa. Sitten tulee näistä niin kuin julkisesta palkkaraportoinnista, eli vähintään 100 työntekijän yrityksissä pitää tehdä tätä raportointia työntekijöille ja heidän edustajilleen, ja jos palkkaero on vähintään 5%, eikä sitä voida perustella, on tehtävä yhteinen palkka-arviointi ja toimia. Ja tämähän on niin kuin samantyyppinen, mikä meillä on tuo palkkakartoitus, mutta tässä on sitten tämä niin kuin isompi tämä niin kuin vaatimus, eli tällä ei välttämättä ole meille niin isoja
isoja vaikutuksia muuta kuin siltä osin, että tässä on tämä tehtävä viranomaiselle. Ja Suomessa ei ole vielä valittu sitä viranomaista, kelle tämä tehdään, mutta tämä tulee siis tarkoittaa sitä, että jonkinlaisia tilastolukuja yritykset voivat julkaista omalla nettisivullaan ja myös viranomainen voi julkaista niitä. Ja tämä on meille uutta. Tämä on monessa maassa käytössä tämmöiset niin kuin tietyt luvut, mitä julkaistaan. Ja sitten tämä, että työntekijöille tulee oikeus pyytää työnantajalta tietoa omasta henkilökohtaisesta palkkatasostaan sekä työpaikan samaa ja samanarvoista työtä tekevien työntekijäryhmien keskipalkoista työntekijäedustajan kautta. Ja työnantajan ei ole tätä aktiivisesti kerrottava vuosittain, mutta tulee sitten vuosittain kertoa, että on oikeus saada näitä tietoja. Tämmöistä. Ja tästä vielä sitten tämmöinen meidän, mikä on tehty, että mitkä ne riskit sitten sille palkka-avoimuudelle ovat. Emme pidä tätä mahdollisuutta tai pelkoa siitä, että tämä aiheuttaisi sitten kyräilyä. Usein ne liittyy siihen sitten, että ei tavallaan tunneta sitä palkkausjärjestelmää ja sitä, mihin se palkkaus perustuu, jos ajatellaan, että se aiheuttaa sitten kateutta. Että jos systeemi on avoin, niin kaikillahan on sitten tiedossa ja toimiva, että miten sitä omaa palkkaustaankin pystyy lisäämään. Ja yleensä se on niin, että kun ihmisten tutkimustenkin mukaan, että kun tieto siitä oman palkkauksensa perusteista lisääntyy, niin se lisää jo sitä palkkatyytyväisyyttä, vaikka sitä palkkatasoa ei nostettaisikaan. Että tämäkin on mun mielestä kiinnostava huomio. Sitten tähän osuuteen, joka tavallaan me ollaan käsitelty nyt sitä niin kuin palkkauksen rakenteita ja miten ne niin kuin vaikuttaa, ja ne on myös tässä neuvotteluissa yksi osa, minkä mä tuon mukaan, eli tavallaan miten voidaan vaikuttaa niin kuin näiden eri osien tarkastelun kautta, ja sitten vielä se, että mitä merkitystä on sitten sillä, tai miten voidaan sitten siinä neuvottelutilanteessa, niitähän neuvoja on aika paljonkin olemassa, että miten sitten käyttäydyt ja toimit, että käydään katsomaan tätä yhdessä. Ja Kirsikin on luvannut sitten jossain vaiheessa kommentoida vielä, että niitä omia palkkaneuvottelukokemuksiaan, niin katsotaan niitä sitten. Mä tästä perustan tämän esitykseni nyt tämmöiseen Ammattiliitto Proon palkkaneuvotteluoppaaseen, joka löydätte tuosta linkistä. Siellä on erilaisia tehtäviä, mitä voi tehdä, ja sen kautta valmistautua myös tähän niin kuin palkkaneuvottelutilanteeseen. Et suosittelen, ne on hyvin käytännönläheisiä. Tästä pääsette vähän saatte makua, että minkä tyyppistä. Eli tavoitteena on se, että pelkästään se, että neuvotellaan niitä työehtosopimuksia tai sitten luottamusmiehen toimet siellä työpaikalla, niin ei ole riittäviä, vaan sitten myös tarvitaan sitä niin kuin omaa tietoa ja palkkanälkää ja sitä niin kuin palkkaneuvottelukykyä. Ja usein tämä koskee niin kuin tietysti sitten myös esihenkilöpuolta, että heidänkin tulee tietysti ymmärtää tämä, että he pystyvät näistä sitten neuvottelemaan. Tämä on niin kuin yhteinen asia, koska palkka on niin kuin palkitsemisen väline, niin sehän on parhaimmillaan se on semmoinen, joka tukee sitä työtä, tukee sitä tuloksen tekemistä ja tukee sitä työhyvinvointia ja tyytyväisyyttä työhön, kun se on oikein tehty. Eli tässä on tämmöisiä vinkkejä, että minkälaisia tehtäviä siellä esimerkiksi on, että siellä on niin kuin semmoisia yhdessä tehtäviä ja sitten semmoisia niin kuin selvitystehtäviä, ja kaikkien tietysti lähtee liikkeelle siitä, että tutustutaan siihen omaan palkkaan. Tässä sanotaan, että työehtosopimukseen, palkkalaskelmaan, toivenkuvasi, mikä on oma vaativuusluokka, jos on henkilökohtaista osuutta, paljonko se on, minkälaisia lisiä siihen kuuluu. Ja sitten tämä harjoitustehtävä, että jos on palkoista puhuminen vaikeaa, niin sen voi ottaa ihan asiakseen jossain yhteisessä tilaisuudessa, eli laittaa anonyymisti
anonyymisti paperille. Puhutaan myös semmoisesta myssyharjoituksesta, eli laitetaan, kaikki kirjoittaa paperilapulle, laitetaan vaikka tai on joku, mikä täytetään sukupuoli ja sitten palkka tai eri osittain ja laitetaan myssyyn ja sitten kerätään ja tarkastellaan, että miltä se näyttää. Eli siitä ainakin saa semmoisen niin kuin keskustelupohjan sitten. Tai joku muu vähän teknisempikin kokoama juttu voi olla ihan hyvä vinkki, mistä sitten lähdetään liikkeelle. Ja tosiasia on se, että useinhan näitä palkankorotuksia ei tulla tarjoamaan, vaan itse pitää olla hereillä ja olla niin kuin oma näkemys siitä, että mitä tässä asiassa toivoisi tapahtuman tai minkälaisia tehtävän muutoksia haluat sinulle tapahtuvan. Eli usein se on juurikin näin. Ja sitten vähän eri osittain, eli tämä toimenkuva, eli työnkuva, niin sen tulisi olla ajan tasalla. Ja useinhan työtehtävät muuttuu pitkänkin ajan kuluessa, tulee uusia vastuita ja olisi aina välillä hyvä katsoa, että mikä on se toimenkuva, mikä on tehty ja onko sitä päivitetty. Sitä pitäisi aina päivittää niin, että se vastaisi sitä sitten työtehtävän kuvaa. Ja sen pitäisi sitten kuvata sitä tehtävää, eikä sitten sitä henkilöä, että sekin on tietysti hyvä muistaa. Ja tämän pohjalta tulee sitten se vaativuuden arviointi, eli sen takia se on erittäin tärkeää. Ja tässä on sitten vinkkejä vähän, että miten sitä tehdään. Et tietysti se yleiskuva on tärkeä, että työehtosopimukseen ja minkälaista luokittelua siellä on. Ja työpaikan luottamusmies on tässä hyvä apu, kun katsotaan sitä TESiä, että miten näitä töitä meillä on luokiteltu. Ja sitten ylipäänsä se, että perehtyy siihen palkkapolitiikkaan, niin että mistä meillä maksetaan ja se on niin kuin hyvä sitten, että on niin kuin siinä sisällä, että osaa niin kuin tavallaan käyttää tätä oikeaa termiä ja näitä oikeita asioita nostaa esille siinä omassa toiveessaan. Puhua sitä kieltä. Sen pitäisi olla niin kuin selkeä ja näin. Sitä kautta voidaan vähän päästä eteenpäin. Sitten tämä henkilökohtainen palkan osa, joka siis palkitsee tätä pätevyyttä ja suoritusta, niin siinäkin on yleensä joku pistejärjestelmä, johon kannattaa tutustua, miten paljon sieltä on saatavissa niitä pisteitä esimerkiksi, tai että miten niitä sitten lisätään. Sehän arvioidaan sitten aina suhteessa siihen omaan toimenkuvaansa suoriutuminen. Ja yleensä näissä on erilaisia käytäntöjä työpaikalla, mutta että esihenkilön kanssa tämä käydään ja siellä voi olla tavoitekeskustelu, kehityskeskustelu, palkkakeskustelu tai muu vastaava vuoropuhelu. Ja sitten siinä kannattaa tuoda sitä omia vahvuuksiaan sitten tietysti esille, miten on kehittynyt työssään, onko sellaista uutta osaamista tai muuta, mikä niin kuin tukee sitä suorittumista. Ja ihan niitä konkreettisia esimerkkejä, saatua palautetta, hoidettuja tehtäviä, sitä jos on perehdyttänyt vaikka jotakuta muuta, sehän tarkoittaa, että on niin kuin osaamista jo muille jaettavaksi ja näin edelleen. Tämä on tärkeä miettiä tätä, itsellekin laittaa aina vähän ylös, että mitä kaikkea sitä onkaan tullut tehtyä ja niitä onnistumisia. Sitten on näitä erilaisia tulos- ja voittopalkkiojärjestelmiä, jotka sitten ei ole tätä kuukausittain maksettavaa palkkaa, tulospalkkioita, tavoitepalkkioita, bonuksia, tämmöisiä kertapalkkioita. Yleensä nämä niin kuin tulee sieltä yrityksen johdolta sitten. Ja tietysti se, että kokemus oikeudenmukaisuudesta syntyy silloin, kun tämäkin olisi mahdollisimman läpinäkyvää, tämä palkan osa, ja kaikki olisi tiedossa, että
miten näitä niin kuin on mahdollisuus saada. Ja miten sitten itse voi vaikuttaa, niin voi miettiä tietysti, että jos on semmoisesta, että voiko niin kuin vaikka oma toimenkuva, jos ei siihen näitä niin kuin kuulu tai ei kuulu paljon, että onko siihen mahdollisuus vaikuttaa, tai sitten ainahan voi esittää, vaikka ei olisi mitään tämmöisiä tulospalkkiojärjestelmiä, niin jotain tämmöistä yksittäistä ylimääräistä palkkiota esimerkiksi jonkun projektin tai hyvin tehdyn työn suorituksesta, eli joskus tämmöiset kertaluontoiset palkkiot voi olla sitten helpompi saada kuin tämmöiset pysyvät korotukset. Sitten mä halusin nostaa vielä sen, että tietysti jos sitten kokee, että on palkkakuopassa tai on niin kuin palkkasyrjintää jopa, niin siitä on tasa-arvolain mukaan oikeus pyytää sitten työnantajalta selvitys. Hänen tulee se kirjallisesti sitten antaa ja sitten sitä tarkastellaan, onko se riittävä ja halutaanko sen kanssa sitten edetä. Ja neuvoja tietysti saa sitten omalta luottamusmieheltä ammattiliitosta ja siihen ammattiliittojen jäsenmaksuun sisältyy tämä niin kuin juridinen neuvonta ja tietysti oikeusapu, että muuten sitten tietysti muita tahoja on asiaa valvova viranomainen, tasa-arvovaltuutettu, heiltä on mahdollisuus pyytää lausuntoa. Tämä lausunto ei ole sitova, mutta kyllä se tietysti niin kuin ohjaa ja on sitten vinkkinä sinne työnantajan puoleen, että mihin suuntaan tämä asia olisi kääntymässä. Ja tasa-arvovaltuutetun toimistosta voidaan myös tehdä tarkastus työpaikalle. Ja he tekevät niin kuin kirjallisesti näitä yleensä muuten. Ja se lausunto, mikä he antaa, niin se tosiaan ei ole velvoittava, mutta suuntaa antava. Ja sitten tietysti nämä niin kuin oikeudet ottaa yhteyttä sitten muuten asianajajiin, mutta että ne tietysti sitten on maksullisia. Ja sitten sanoisin senkin, että kannattaa huomioida, jos tämmöistä niin kuin omaa tapausta ajattelee tai miettii vievänsä eteenpäin, että siinä on nämä niin kuin aikarajat, jotka on aika lyhyitä. Jos ajatellaan, että jos hyvitystä vaaditaan tasa-arvolain perusteella, niin se on 2 vuotta se aika, ja sitten jos haluaa niin kuin rekrytointiin liittyvästä syrjinnästä viedä tapauksen eteenpäin, niin siinä määräaika on 1 vuosi, joka on aika lyhyt aika sitten tietysti. Nämä ei ole kovin pitkiä. Ja muita sitten tekijöitä on tietysti urakehitys, siihen vaikuttaminen, onko tarjolla vaativampia tehtäviä tai voiko nykyistä toimenkuvaa monipuolistaa. Sehän voi olla myös tämmöistä tehtävästä toiseen vaihtamista ja käytettävyyttä ja laaja-alaisuuden lisäämistä. Sitten ei aina niin kuin ole mahdollistakaan henkilöstörakenteenkaan perusteella mennä niin kuin sitten niin kuin ylöspäin. Mutta että aina kannattaa hyödyntää kaikenlaiset tehtävän vaihtumiseen tai organisaation vaihtumiseen liittyvät vaiheet ja murrosvaiheet siihen palkasta puheeksi ottamiseen. Sitten tietysti ylityöt, muut epätavanomaiset työvuorot, että onko sitten tarjolla jotain tämmöisiä niin kuin työmuotoja, iltoja, viikonloppuja, matkustamista tai muuta sellaista, jota kautta voisi sitten saada niin kuin lisää. Näistä yleensä maksetaan enemmän tai sitten matkustamisesta voi saada päivärahoja, niin tavallaan, että jos on tämmöinen vaihtoehto kiinnostaa. Ja tietysti kannattaa sitten muistaa se, että ylityöt on tietysti edellyttää sitä niin kuin työnantaja-aloitetta ja työntekijän suostumusta, että ei tarkoitus ole näitä tämmöistä harmaata ylityötä, se ei yleensä rahallisesti sitten kannata. Ja sitten erilaiset sijaisuuskorvaukset ja perehdytykset. Tässäkin on erilaisia käytäntöjä eri työehtosopimuksissa. Jokainen on varmaan tehnyt jonkin verran jotain sijaistamista tai joskus jopa perehdyttämistä, niin tämä olisi hyvä sitten tietysti huomioida siinä vaativuuden arvioinnissa tai henkilökohtaista pätevyyttä arvioitaisiin sitten, että minkälainen liittyy siihen tehtävään vai siihen omaan osaamiseen. Mutta kun näin niin kuin olennaisesti muuttuu ja tulee näitä uusia tehtäviä, niin aina se palkkavaikutuskin on aivan perusteltua ottaa puheeksi. Näistä voi olla ihan tosiaan TESeissä määräyksiä. Sitten nämä on niin kuin ne, mitä voi miettiä, ja sitten on tämä itse neuvottelutilanne, niin siihen tosiaan
näettekin nämä kaikki, kun käy läpi ja miettii, niin sieltä voi tulla niitä oivalluksia. Se valmistautuminen on tietysti se avainasia, ja sitten se, että on kertonut myös esihenkilölle, että haluaisi puhua palkasta, niin silloin ainakin välttää sen tilanteen, että heti sanottaisiin, että nyt ei puhuta palkasta, että kertoo, että haluaa puhua siitä palkasta. Ja tietysti on hyvä, jos siinäkin voi sitten huomioida tämän vuoden kierron, että miten se sitten vaikka siihen yrityksen muuten taloudenpitoon niin kuin sopii ja tietysti taloustilanteeseenkin, että sitäkin aina tietysti, jos on hyvä tilanne, niin silloin sitä kannattaa niin kuin hyödyntää. Sitten tämä tietysti, että tuntee sen vastapuolen, neuvottelee tässä oli ihan sellainen ohje, että tavallaan tätä tilannetta voi ajatella myös ihan vaikka niin kuin tämmöisenä pienenä työpaikan hakutilanteena, eli kaikki ne neuvottelutaidot, kuuntelemisen taidot, keskustelun taidot ja jouston taidot, mitä siinäkin tavallaan otetaan käyttöön, niin voi olla käytössä pienessä muodossa myös näissä niin kuin palkkaneuvotteluissa. Kyse on neuvottelusta. Ja sitten jos tulee, useinhan ei heti sanota, että no ilman muuta, vaan että sanotaan, että nyt en osaa sanoa, pitää perehtyä, niin kannattaa siihen tietysti tarttua ja kysyä, että no milloin voidaan ottaa ja voidaanko sopia nyt, että miten ja milloin ollaan yhteydessä. Ja sitten tietysti, jos on, niin kuin vastaus on, että ei onnistu, niin sitten tietysti pyytää edelleen siitä ihan tietoa, että mitä se vaatisi ja milloin voitaisiin seuraavan kerran palata tähän asiaan. Ja tässähän nyt yleensä ei ole mitään menetettävää, eli omasta palkasta kannattaa puhua ja joskus ajankohta vaan sitten on väärä, mutta että asiaan kannattaa palata. Ja tämä oli oikeastaan tämä mun viimeinen dia tässä. Olisiko sulla, Kirsi, nyt kommentteja näihin omiin kokemusten perusteella näihin palkkaneuvotteluihin, mitä olet paljon käynyt? Joo, kiitos tosi paljon Tanja ja mun mielestä erinomainen setti ja niin hyvin jäsennelty ja tosiaan niin ehkä muutama kommentti siitä, että olen itse tosiaan ollut niin yli 20 vuotta aika monessa palkkaneuvottelussa mukana ja tekemässäkin erilaisia palkkajärjestelmiä ja rakenteita. Ja ehkä sellainen asia, että mielestäni niin kuin ylipäätänsä se suurimmassa osassa niin on kyse siitä tiedon puutteesta ja sitten semmoisesta niin kuin olettamuksesta, että kun ihmisellä ja työntekijällä ei ole tietoa siitä omasta palkkauksestaan, miten se rakentuu, mitkä asiat on tärkeitä, tehtäväkuva puuttuu, sitä ei ole laadittu tarkasti ja hyvin, eikä ole keskusteltu siitä, että mitkä asiat suorituksessa on niin kuin todella tärkeitä, niin silloin syntyy tämmöisiä niin kuin olettamuksia, että hei, että varmaan kaikki muut saa paljon enemmän kuin minä, taikka mun palkka laahaa, taikka mitä tahansa. Ja se on mun mielestä täysin niin kuin ymmärrettävää. Ja sen takia niin se informaation jakaminen siitä, että minkälainen palkkapolitiikka yrityksessä on, taikka sitten siellä julkishallinnon puolella, se on erittäin tärkeää, että se informoidaan niin kuin ihmisille heti heidän aloittaessaan niin kuin työnsä. Ja myöskin se, että se tehtäväkuva laaditaan, niin kuin sä Tanja sanoit, ja sitten myöskin se, että sitä suoritusta seurataan. Ja se vaatii johtamista ja se vaatii esihenkilöiltä sitten myöskin paneutumista siihen, että hän on tietoinen hänen omien työntekijöidensä suorituksesta ja miten menee, antaa palautetta, mutta myöskin koko ajan niin kuin tarkkailee sitä, että missä mennään ja vastaako se sitä, mitä tehtäväkuvassa sitten on kerrottu. Mun viimeinen kokemus näistä palkkaneuvotteluista ja palkkajärjestelmistä on Ruotsista. Ja siinä mielessä siellä Ruotsissa ollaan kyllä vähän askel edellä tässä siinä mielessä, että siellä on hyvin selkeät palkkajärjestelmät käytössä, palkkarakenteet myös, ja niitä arvioidaan vuosittain.
Ja myöskin niin, että henkilöt on tavallaan niin kuin sijoitettu tähän palkkarakenteeseen nimenomaan sen työn vaativuuden ja samanlaisen työn vaativuuden perusteella. Eli ei juuri pelkästään se, että tehdään niin kuin saman tehtävän nimikkeen alla jotain tehtävää, vaan saattaa olla niin, että joku on siellä vaikka jossain asiantuntijatehtävässä, vaikka sanotaan nyt laadunhallinnan puolella, niin saattaa olla, että ihan samanlainen vaativuus on henkilöllä, joka sitten toimii vaikka viestinnän tehtävissä. Ja tässä viimeisimmässä kokemuksessa, mikä minulla on, niin täällä esimerkiksi näissä eri palkkaluokissa oli sitten vielä jaoteltu 3 eri tasoon. Eli siellä oli niin kuin tässä palkkaluokassa olevat niin sanotut, ei voi sanoa juniori, vaan sanotaan näin, jotka olivat aloittaneet tässä tehtävässä vasta ja olivat olleet vasta sanotaan 0-3 vuotta. No sitten oli sellaiset henkilöt, jotka oli ollut jo työssä pidempään ja oli tavallaan tämmöinen niin kuin perustaso. Ja sitten oli 3. luokitus, oli tämmöiset erittäin niin kuin kokeneet ja pitkään tässä tehtävässä toimineet niin sanotut niin kuin asiantuntijat. Ja tämä myös toi myös sitä selitettä ja perustelua sille, että myöskin tämän yhden palkkaluokan sisällä saattoi olla eroavaisuuksia. Toinen, mikä toki toi myös eroavaisuuksia, oli, että siellä oli myös tähän suoritukseen liittyvä arviointi, joka tapahtui myös vuosittain, ja sen perusteella oli tietty luokitus sitten, että mikä vaikutti suoraan siihen palkkaan. Tämä oli hyvin avointa. Esihenkilöt sai kaikkien näiden arvioinnin jälkeen yhteenvedon omista työntekijöistään hyvin visuaalisesti todennettuna, että siellä oli vihreätä, punaista ja keltaista, ja sanotaan näin, että ne punaiset oli niitä sitten, että huomattiin, että siellä on niin kuin selkeästi käppiä, eli palkka ei ollut sillä tasolla, kun keskimääräisesti pitäisi olla siinä palkkaluokassa. Ja sitten toisaalta myös oli punaista siellä ylittävällä puolella, eli että jos oli kovasti yli sen keskimääräisen, niin sitten puututtiin myös siihen ja katsottiin. Ja esihenkilöiden tuli käydä nämä läpi ja kirjallisesti antaa sitten perustelut sille, että minkä takia tämmöiset eroavaisuudet on, jos koettiin, että ne on perusteltuja. Ja sen jälkeen niin tämän palkan hyväksyi itse asiassa tämmöisellä niin kuin yksi yliperiaatteella sitten tämä oma esihenkilö, jolloin saatiin siihen vielä semmoista niin kuin avoimuutta. Ja sitten jos nähtiin, että siellä on niin sanotusti tämmöisiä perusteettomia eroja niin silloin laadittiin tämmöinen suunnitelma, että miten sitten sitä palkkaa lähdetään korjaamaan. Ja tietysti käytännössään sitä ei pystytty useinkaan tekemään niin, että se tehdään kerralla, vaan silloin laadittiin sitten suunnitelma, että esimerkiksi useamman vuoden aikana sitä lähdetään sitten viemään eteenpäin. Ja myöskin käänteisesti niin, että jos nähtiin, että siellä oli henkilöitä, joille se palkka oli sitten hilautunut jostakin syystä liian korkeaksi, niin heidän osaltaan sitten myös suunnitelmaa käytiin läpi ja keskusteltiin, että seuraavien vuosien aikana heidän osaltaan palkkaa ei nosteta eikä koroteta. No, tietenkin tähän kuulostaa hirveän yksinkertaiselta ja hyvältä systeemiltä ja kaikki vaan nyökkäili. Eihän se niin tietenkään käytännössä tapahdu. Totta kai ihmiset on eri mieltä ja kokee, että onko tämä reilua ja meneekö tämä oikein. No, sellainen asia, mikä myös siellä Ruotsissa on eri tavalla, on se, että siellä käydään vuosittain palkkakeskustelu. Eli palkasta ei puhuta kehityskeskustelun yhteydessä. Kehityskeskustelu on tarkoitettu työntekijän kehittymisestä ja urakehityksistä keskustelua varten. Ja siellä keskitytään siihen ja myös suorituksen arviointiin. Mutta sitten tämä palkkakeskustelu on keskustelu, jossa esihenkilö kertoo
sen vuoden niin kuin palkkaesityksen ja myöskin sieltä, mitä korotuksia, mahdollisia korotuksia siihen sisältyy ja mikä on niin kuin se palkkaluokka, missä henkilö on ja miten sitä on arvioitu. Ja sitten toki työntekijällä on mahdollisuus kysyä asiasta ja myöskin ilmaista sitten joko tyytyväisyytensä tai sitten tyytymättömyytensä siihen esitettyyn palkkaan. Ja jos näin on, että se on tyytymätön, niin silloin esihenkilö palaa ja selvittää vielä yleensä HR:n kanssa, että mitkä ne perustelut on ja voiko sille asialle jotain tehdä. Jos sille asialle ei voi mitään tehdä ja se on palkkarakenteiden ja palkkapolitiikan mukaista, niin silloin se lopputulema on, että jos ei voida osoittaa, että siinä on mistään syrjinnästä kysymys tai selittämättömistä palkkaeroista, niin silloin se on niin sanotusti esihenkilön päätös loppuviimeksi. Mutta kuitenkin minusta se ydin on siinä, että siitä keskustellaan ja voidaan keskustella ja keskustellaan rakentavasti. Mä sanoisin näin, että 9 tapauksessa 10 niin se on ok ja se on lyhyt keskustelu ja siinä todetaan puolin ja toisin, että okei, tällä mennään. Mutta sitten kyllä siellä joukosta löytyy aina sellaisia, jotka on jäänyt niin sanotusti lauteiden väliin. Ja sitten on syytä niin kuin, lähteä tarkastelemaan, että mistä on kysymys. Ja usein saattoi olla todella sellainen tapaus, että naispuolinen henkilö oli ollut perhevapaalla taikka tehnyt osa-aikaisesti useamman vuoden työtä ja sitten palannut vaikka 100%:lle ja sitten se palkka oli jäänyt sinne laahaamaan. Eli ihan tämmöisiä niin kuin, käytännön juttuja. Tämä oli pitkä story vähän siitä, että mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että mitä enemmän me saadaan semmoista informaatiota. En kuitenkaan tarkoita sitä, että meidän täytyy mennä sille tasolle, että me tiedetään joka ikisen palkka välttämättä tai muuta, mutta että me tiedetään, että mikä on palkkapolitiikka, minkälaiset palkkarakenteet, minkälaiset palkkajärjestelmät, ja sä saat tietoa siitä, että miten niitä hoidetaan siinä kyseisessä yrityksessä tai muussa, niin se jo antaa paljon semmoista turvaa ja myöskin luottamusta. Eli luottamus siihen, että näihin asioihin paneudutaan ja näistä keskustellaan, niin se luo semmoista niin kuin hyvää työyhteisöä. Mä en haluaisi ainakaan, että meidän jäsenistö joutuu kokemaan sellaista tilannetta, kun mulle yksi henkilö sanoi, kun puhuttiin tästä samapalkkaisuudesta, niin kertoi, että hän oli valitettavasti myös meidän jäsen, että hän sanoi, että hän on tehnyt ihan samaa hommaa yli 10 vuotta hänen kollegansa kanssa, hänen miespuoleisen kollegansa kanssa, ja he aina käy siis niin kuin yhdessä on projekteilla ja tekee ihan samaa duunia ja jakaa ja sijaistaa toisiaan ja heillä on hirveän hyvä työsuhde, kunnes kävi yhdessä tilaisuudessa ilmi, että hän sai jonkun toisen kautta tietää, että tämä miespuolinen kaveri sai 400 enemmän palkkaa kuussa kuin hän. Ja sanoi, että se oli hänelle kuin nyrkki vatsaan, että isku, että hän niin kuin ajatteli, että miten tämä voi olla mahdollista. Ja vaikka se ei ollut tietenkään hänen kollegansa vika millään tavalla, niin sanoi, että se jotenkin niin kuin alkoi vaikuttaa hänellä siihen heidän niin kuin työkaveruuteensa ja siihen yhteistyöhön. Että hän oli niin pettynyt siitä. Ja se oli musta tosi kurja kuulla, koska palaan siihen vähän, mitä sanoin siinä alussa, että vika ei ole niin sanotusti kenenkään ja näiden osapuolten. Eli kysymys on siitä, että onko meillä niin kuin rakenteet ja asiat kunnossa ja hoidetaanko näitä sillä tavalla, kun kaikkia muitakin asioita pitäisi hoitaa niin kuin tasapuolisesti ja oikeudenmukaisesti. Mutta tämä ehkä niin kuin mun puolelta. Joo, kyllä, tuossa niin kuulosti tosi tutulta, että mitä itsellekin tulee näitä
on tullut näitä tapauksia, ne usein tulee niin kuin yllätyksenä sitten, että kun ei ole tullut tietoa ja sitten on valtavan, niin kuin, vetoaa siihen jotenkin, että tämä on niin kuin epäoikeudenmukaista ja se niin kuin vie sitä niin kuin fiilistä siitä sitten työnteosta, että toivottavasti niihin sitten päästään puuttumaan. Ja toi oli myös tosi tärkeää, mitä sä sanoit noista niin kuin tavallaan senioriteeteista ja muista, että näinhän voi olla. Tuli mieleen yksi työpaikka, missä oli nimenomaan silloin, kun lähdettiin sitten perustelemaan tätä, että miksi joku henkilö on saanut tiimissään niin kuin vähemmän kuin muut, niin siinä sitten työnantaja sanoi, että että nämä muut on tämmöisiä niin kuin senioreita ja hän ei ole vielä sillä tasolla, niin kukaan näistä työntekijöistä ei tiennyt, että meillä on tämmöinen järjestelmä, että tavallaan, että siinä vaiheessa sitten kerrottiin, että jo ei se oikeasti, mutta että tavallaan yritettiin sitten keksiä jotain perusteluita, että kyllähän jos jotain tämmöisiä perusteluja on ja tehty, niin se on ihan ok. Ne pitää vaan olla kaikkien tiedossa ja tavallaan myös se, että miten sinne päästään ja sitten se on niin kuin uskottavaa palkkapolitiikkaa myös ja tulee sitä luottamusta. Et sitten noista myös erojen tasaamisesta, että onhan se esimerkiksi kun yritykset tulee näitä vaikka fuusioita, niin ne palkat voi olla hyvin erilaisia ja työnantajallahan on niin kuin lainkin mukaan mahdollisuus käyttää jonkin verran aikaa siihen niin kuin palkkojen harmonisointiin, mutta siitä pitää toki olla suunnitelma, että ei niin, että sitä niin kuin ihan vuosikausia niin kuin venytetään sitten sitä asiaa, vaan siihen pitää tarttua ja tehdä suunnitelmat, että yleensä tai esimerkiksi palkkausjärjestelmien muuttuessa niin saattaa olla, että menee jonkin aikaa, että saadaan ne tavallaan sitten niin kuin keskenään synkronisoitua, mutta suunnitelma pitää olla ja siitä pitää myös tiedottaa, että mitä on menossa. Tuo oli hirveän hyvä, kun sä nostit, Tanja, tuon vielä, että tämmöisissä vaikka fuusiotilanteissa toinen hyvin semmoinen tyypillinen tapaus on varsinkin silloin, kun markkina vetää esimerkiksi meidän alalla, rakennusalalla niin halutaan huippuosaajia ja joudutaan niin sanotusti palkkaamaan markkinaehtoisesti, jolloin niin se että saadaan niin kuin osaaja palkattua, niin saattaa olla huomattavasti paljon suuremmalla palkalla, kun on keskimäärin siinä tehtävässä toimivilla henkilöillä. Ja tämähän on vaikea asia, koska sun on saatava tietysti uutta resurssia, on tietty hintataso. Ne henkilöt ei suostu keskustelemaan, kun he tietää, että tämä on taso, eli siinä on otettava vaan se riski, että sä palkkaat kovemmalla palkalla, mutta siinä tulee juuri tämä, mitä sä sanoit, että se pitää saada harmonisoitua kuitenkin ja siihen täytyy olla suunnitelma, koska se ei kestä yksinkertaisesti se kulttuuri sitä, että sulla alkaa olla niin kuin ihan aasta ööhön, ja sitten sä vaan perustelet sitä, että no joo, mutta kun tämä on nyt oli pakko palkata tällä palkalla. Ei se kuitenkaan sit pidemmällä aikavälillä kanna. Nythän tietysti meillä on vähän niin kuin toisinpäin on haaste, että täytyy myös ottaa se huomioon, että nyt kun rakennusala on taantumassa ja meillä ihmisiä valitettavasti lomautetaan ja myöskin irtisanotaan nyt tällä hetkellä, niin tässähän on suuri houkutus myös, sanon ihan suoraan työnantajilla myös pikkusen pelata sen palkkatason kanssa, eli että sä saat palkattua halvemmalla, niin sanotusti alhaisemmalla palkalla, koska ihmiset toki tarvitsee työtä, ja tämä on myös toisinpäin se harmonisoinnin paikka, eli että sitten kun ollaan niin kuin normaalitilanteessa muussa, niin kyllä ne täytyy saada sit myös se palkkakehitys ja ne palkkatasot sitten oikeille tasoille, että tavallaan niin kuin tässä on myös riskinsä, näin sen niin. Mutta hei, meillä on oikeastaan itse asiassa aika ylittänyt. Mä kiitän sinua tosi paljon, Tanja, tästä ja toivottavasti te kaikki, jotka olette linjoilla, saitte informaatiota ja ilman muuta olkaa yhteydessä, jos mä en näe chatissa nyt yhtään kysymystä, mutta jos tulee jotain kysymyksiä tai haluatte kommentoida, niin olkaa ilman muuta yhteydessä minuun tai Tanja. Mä kiitän, että te laitoitte aikaanne tähän webinaariin ja toivon kaikille oikein hyvää loppusyksyä ja tulevaa talvea sitten ja palataan asiaan ja kiitos sulle vielä, Tanja. Kiitos oikein kovasti ja hyvää syksyä kaikille.